Kalasta elämyksiä Lapista. Sodankylän alueen ammattikalastajien tuottamia matkailupalveluja. Sodankylä sijaitsee keskellä Suomen Lappia, Metsälappia. Luonnonrauha kohtaa modernin infrastruktuurin. Täällä ihminen kokee hallitsevansa elämäänsä. Löydät erilaisia maaperän rikkauksia, luontoäidin antimia sekä suuria erämaita. Taivaankannen ihmeistä näyttävimmät leimuavista revontulista yöttömään yöhön. Ja tietenkin Lapin kaikki 8 vuoden aikaa. Sompion Kairojen sydämessä sijaitseva pieni ja historialtaan värikäs kylä Lokka. Lokan kylästä itään Venäjän rajalle on 80 kilometriä. Tällä välillä ei juuri ihmisasutusta ole. Lokassa on metsästykseen ja marjastukseen laajat erämaat ja kalastukseen monipuoliset vesistöt. Kylän asukkaat elävät harmoniassa luonnon kanssa harjoittaen perinteisiä elinkeinoja, kuten kalastusta ja poronhoitoa. Lokka sijaitsee Sodankylän koillispuolella, matkaa keskustaan on 85 kilometriä. Vuotson kanava yhdistää 2 Euroopan suurinta tekojärveä, Porttipahdan ja Lokan. Vuotso on eteläisin saamelaiskylä, Saamenmaan portti, Saamipuarta. Porttipahta on luonnoltaan hyvin lappilainen, vesi on kirkasta ja rannat ovat karuja. Järvessä on hyvä kalakanta, jota pyytävät ammattikalastajat sekä uisteluharrastajat ja pilkkijät. Saariselän tunturikeskus sijaitsee vain puolen tunnin ajomatkan päässä Porttipahdalta pohjoiseen. Madetkosken Mäntypäästä on tieyhteys Lokan kylään. Unarin Luusua on Sodankylän järvikylien eteläisin kylä, joka sijaitsee historiallisen Lapin rajalla. Kylä sijaitsee suuren Unarijärven rannalla. Kylästä on Sodankylän keskustaan 70 kilometriä ja Rovaniemelle 90 kilometriä. Sodankylän alueen ammattikalastajat ovat tuottaneet saatavillenne erilaisia matkailupalveluja. Aktiviteetteihin voitte osallistua perheen tai ystävieni kanssa ilman aikaisempaa kokemusta kalastuksesta. Koe ja näe, kuinka tuotetaan puhdasta luomua. Voit myös itse osallistua kalastukseen, kuten kalastusretkeen Luirojoelle. Retkelle lähdetään Lokan kalasatamasta, josta on kuljetus Luirojoelle. Retken aikana kalastetaan haukea. Joessa on erittäin runsas haukikanta ja saalisvarmuus on hyvä. Kalastukseen paras aika on iltapäivisin. Hauet voivat olla suuriakin, suurimmat jopa 10 kiloa, varsinaisia krokotiileja. Luirojoki virtaa hiljalleen erämaisessa, kauniissa kesäisessä Lapin luonnossa. Retkellä voit tarkkailla luontoa, lintuja, eläimiä ja myöhemmin kesällä kerätä vaikka marjoja. Merikotka on Lokassa ja suurilla järvillä usein nähty vaikuttava ilmestys. Ammattikalastajan mukana pääset kokemaan muikkuloukkuja Unarinjärvelle. Muikkuloukku on kiinteä pyydys, jolle mennään turvallisesti moottoriveneellä. Sinä ja kumppanisi voitte seurata ja kuvata kalastusta veneessä. Ohjelma kestää noin tunnin. Kalastuksen aikana kalastaja kertoo Unarinjärvestä ja kylän historiasta. Kalastuksen päätteeksi voitte ostaa varmasti tuoretta kalaa mukaanne. Sodankylän keskustan pohjoispuolella virtaa Sattasjoki. Kalastaja vie matkailijan hienolle jokiretkelle lappilaisessa maisemassa. Retki alkaa Harakkamellan porotilalta. Joella kalastetaan heittäen veneestä perhoa tai viehettä. Saaliina on tavallisemmin harjus, mutta hauki tai jopa taimenkin voi ottaa pyytöön. Retken puolivälissä nautitaan maittava ateria nokipannukahvien kera. Tauon jälkeen matka jatkuu Sattaskönkäälle.
Paikka on maisemallisesti upea. Perinnemaisemaa hoitavat luonnonmukaisesti lampaat. Näin pohjoisessa talvi alkaa loka-marraskuussa. Talvi tulee hämäränä ja kylmenevänä säänä. Kun lumi sataa maahan, ei varsinaista pimeyttä kuitenkaan ole. Talvikalastus alkaa verkkojen laittamisella jään alle. Matkailijat pääsevät moottorikelkoilla kalastajan mukana kokemaan talviverkkoja. Saaliiksi saadaan Lokan Tekojärveltä siikaa. Varsinkin alkutalvesta ja keskitalvella jäällä on kylmää ja näin ollen hyvä pukeutuminen on tärkeää. Toki lämmintä juomaa tarjotaan retken aikana ja paistetaan makkaraa avotulella. Talvisessa valossa on jäälakeudella kalastaminen eksoottinen kokemus. Veden hopeaa muikkuja kalastetaan nuottaamalla Unarinjärvellä. Talvinuottaus on monelle ennen kokematon näytös. Pitkä nuotta viedään nykyisin koneellisesti jään alle ja vedetään sieltä vähitellen nostoavantoon. Ohjelman aikana kalastaja kertoo tapahtumista ja kustakin kalastuksen vaiheesta. Saalis voi olla suurikin, aina kuitenkin useita kymmeniä kiloja. Saaliina tulee joskus mukana suuria petokaloja, kuten haukia ja kuhia. Jäällä on matkailijoita varten lämmittelytuli, mutta hyvä vaatetus on tarpeen. Kevätaurinko alkaa lämmittää maaliskuussa. Tällöin myös kalat aktivoituvat jään alla. Lokan Tekojärvellä ammattikalastaja tietää parhaat pilkkipaikat. Pilkkikausi jatkuu aina jäiden sulamiseen asti, toukokuulle. Pilkkiretkellä kalastetaan pääasiassa ahventa. Kalastus on joskus arvaamatonta. Vähäisen saaliin jälkeen voi tulla päivä, jolloin ahven on tosi hyvällä syönnillä ja saalista tulee paljon. Saaliina voi myös tulla hauki tai made tai vaikkapa siikakin. Retken aikana kalastaja järjestää jäälle retkieväät, joita voidaan nauttia kalastuksen lomassa. Hyvällä keväisellä säällä pilkkiminen soveltuu myös hyvin perheen pienimmillekin. Tervetuloa Sodankylään tutustumaan lappilaiseen elämänmenoon.